Sitten Sebastian joutui linnaan ja taisi olevani sille raskaana. No niin. Sillä lailla. Mulle abortti olisi ollut viimeinen vaihtoehto. Joten mä synnytin lapsen ja annoin sen suoraan adoptioon. Enhän mä ois voinut huolehtia sit yksin. Mulla ei ollut rahaa ja mä olin ihan lapsi itekin. Yritin sen työtää mun mielestä pois. Kunnes... Muistat silloin, kun mä otin siellä kylpylässä? Ja ne kuulutti sitä poikaa. Eliasta. Se, josta sä olit oudon huolestunut. Oliko se sun lapses? Ei, mut mä luulin. Kunnes mä selvisi, että mä olin seurannut väärää alasta. Seurannut? Tiedätkö, mä en ole varma, haluanko mä kuulla yhtään enempää. Mä toivon, että sä kuuntelisit. Sen kylpyläreissun jälkeen, niin mä yritin jälleen työntää sen mun mielestä pois. Mut sit Sebastian, se saa oikeita tietoa meidän lapsesta ja se jankutti niin kauan, kunnes mä lähdin sen mukaan kattoo sitä. Ja siitä reissut me silloin palattiin, kun sä näit meidän halaukseen. Ai te halasitte niinku isinä ja äitinä? Ei. No ystävinä. Nyt sä sit tiedät totuuden. Sanoisit jotain. Niinku mitä? Et onneksi olkoon teille vaan lapsen johdosta. Ei kun... Mitä sä ajattelet tästä kaikesta? Mä oon pahoillani, että mä en kertonut sulle aikaisemmin. Sä et ois kertonut varmaan ikinä, ellei mä ois nähnyt sua ja Sebastiania. Mitä se sun lapsesi oikein sanoi, kun äippä ilmestyi yhtäkkiä paikalle? Niin sä nähnyt mua. Mä haluaisin vaan nähdä, että sillä on kaikki hyvin. Et sit pidetään huolta. Ai sä et aiokkaan tunkea se elämään. No niin on kaikille parempi. Sä et tiedä, millaista on kantaa näin hirveätä syyllisyyttä vuosikaudet. Mä oon ollut ihan rikki. Tuukka, mitä sä? Kuule, sä et tiedä syyllisyydestä yhtään mitään. Anna, kun mä kerron sulle pari tosiasiaa. Mä olin... Mihin sä meet? Kuuntele! Cindy! Mihin sä meet? Älä mene nyt mihinkään! Odota! Nyt jutellaan, Cindy! Pysähdy! Cindy! Pysähdy! Älä mene mihinkään! Cindy! Cindy!